ja tervetuloa kanavalle. Nyt ammutaan lapua 308 Subsonickia. Mä oon etsinyt vaihtoehtoja, että miten pystyisi mahdollisimman vähällä meluhäiriöllä harjoitella ampumista. Toki ilma-aseet, niin sit mä päädyin siihen .22 LR:ään Subsonicki paukulla, niin se on aika inhimillinen. Eli se on se syy pohjimmiltaan. Toki jos sais laajennettua omaa metsästysharrastusta ja vielä mulla ei ole yhtään kanuloukkua, mutta sen kanssa olisi sitten helpompi toimia. Tällä 308 niin olen reenannut peura- ja kaurispassimiehenä oloa tässä pellolla ihan silleen, että mulla on kiinteä taulu tuolla 50 metrissä ja sit mä seisoskelen tuossa kaikessa rauhassa aseen kanssa ja katselen taivaanrantaan. Aseenahan on tämä Tikka T3X, Freyer D-Vikin Vaimenin ja Meopstar R2 putkena. Ja niin kuin aina tarkistetaan, että se on lataamaton ja näin poispäin, kun ollaan näiden kanssa toiminnassa. Niin mä lipastin tonne nyt jo 3 ja sijoitan ne tonne pahvin suuntaan. Toivottavasti ne olisi siellä pahvissa, niin ei tulisi niin kauhean naurun aihe taas tästäkin. Tässä on lähin naapuri aika kaukana. Tuolla on nousevaa maastoa takana ja omaa maata jonkin matkaa. Talvikaudella viikolla varsinkin, niin aika huoleta voi paukutella eikä kukaan häiriinny. Mutta näin kesällä niin on mökkiläisiä aika paljon ja onneksi toi takametsä on niin louhikkoista, että siellä tokko on kukaan marjastamassa. Ja tietysti tossa nyt toi taulu on puolesvälis peltoa osittain sen tähden, että saatas jonkinlainen roti tähän hommaan. Mutta ammutaan. Ammutaan vaan. Niin mä ammun yhden ja sitten ammun 2 niinku paikkolaukaus ajatellen. Eli paukku piippuu ja varmistin päälle, niin silleen mä seison passissa. Odottelen siinä ja katselen, että jos jotain näkyy. Kiikarin läpät. Tää on heti kun tuo jonkun muuttujan siihen hommaan. Eli nyt mulla on tää kamera tässä. Miten mä sen aloitan sen passiin menon, niin kun on hiljaa siirtynyt siihen passipaikalle, niin heti ensimmäiseksi siinä passipaikalla päästyään, niin avaan nämä kiikariläpät. Sen jälkeen nostan aseen, katselen sitä sektoria silmämääräisesti ja määritän etäisyyksiä. Sitten valitsen sopivan suurennoksen. Pääsääntöisesti niin meillä on kaikki passitilanteet on tuossa 50 metrissä jopa lähempänä. Niin toi kiikari on, mulla on punapiste sitä varten nyt sitten hommattu ja sitäkin täytyy reenata. Mut nyt en jaksanut vaihtaa sitä tuohon tätä varten. Niin se ennakkovalmistelu jäi nyt pois, kun mä olin niin tohkeissani taas tekemään videoa teille ihmeteltäväksi. Mutta nyt on
patruuna pesässä, kiikari säädetty ja aloitetaan uudestaan. Se ei olisi osunut. Mä olin liian hätäinen. Ei saisi olla hätäinen. Jaha. Kaikenlaista häsläämistä tässä nyt sit taas on. No. Mut tämmöstä on. Yritetään pitää se piippu oikeaan suuntaan ja olla silleen suhtko turvallisesti. Toi on mun vähän tommonen helmasynti, että mä lasken ton aseen laukauksen jälkeen. Miksi? Mun pitäisi jäädä seuraamaan sitä aseella. No, kai se on kysymys siitä, että on oppinut väärän tavan ja siitä on ihan hirvittävän vaikea päästä eroon. Se, että itse opiskellen asioita versus, että pääsee jonkun oikeasti asiansa osaavan opetettavaksi, niin on aika erilainen tie. No, mutta katsotaan uudestaan. Ja taas. Miksi mä teen niin? Oi voi. Oi voi. Kyllä teillä nyt on hauskaa siellä. No, mutta kyllä elämässä vähän hauskaakin pitää olla. Taas mä lähdin laskemaan sitä asetta, mutta sitten mä nostin sen takaisin ylös, eli kauhea viive. Sitä olisi ollut turhasta paikkolaukausta ampua, jos ei olisi laakea pelto. No ei muuta kuin lujasti reeniä. Kävin tuon pahvi hakemassa tuolta ja siellähän on reikiä, mutta ensinnäkin ne on kaikki ylävireisesti ja niitä on enemmän kuin videolla ammuttu laukausmäärä. Ja tämä johtuu siitä, että mä otin ensin yhden ottoon ja puhuin ihan puuta heinää jäsentelemätöntä shaibaa, vaikka ei tää kauhean semmoista älyllistä ja pitkälle mietittyä puhetta muutenkaan ole. Niin sitten totesin, että te ansaitsette parempaa ja otin uuden oton. Ja nyt siitä tuli tällä kertaa tällainen. Kiitos kun katsoit. Pysy kanavalla.